Rakas joulupukki, olen ollut kiltisti ja toivoisin 1KPL-päivää, että pätkähti hupparin Eero Syrjäsen nimmarilla. Terveisin Elli. Korvatunturilta terve. Voiko kirjoittaa yhteen paitaan nimmari? Joo, kyllä mä siihen nimen voin repäistä. Tjena. Sitten ei muuta kuin viemään paketti joulupukille ja se saa toimittaa tämän perille.
aikaa. Joutuu sinne satanan mettärytäikköön niin kuvaamaan joka joulu. Auto on liukas. Jee, jee, jokainen! Ja niin paljon jatelua auton perään. Jee, jee, jokainen! Miten menee? Huonosti. Minkä tähärä? Naama on jäätynyt kauhean vessahätä. Ihan hirveä narude. Ja täällä pitää osata koko lauantaipäivän seissä mettän laivalla kuvata tai vitun tyhmää videoa. Jees! Action babies! Näin loogista purkkii! Meillä on nyt semmonen tilanne, että me ollaan täällä ryteikössä ja meillä on bensiini loppu. Op! Ai! Ai vittu kun sattuu paha! Perkele. Nyt otetaan kiinni. Pieni siiri kuolee. No mitäs vittua siinä tapahtuu? Elä saatana sinne menee. Ihan sinä rantakaisille kuin susi itse! Miksi se pysy käynnissä? Saatana! Ja pieni siili kuolee. Ei tää voi laulaa tässä kohtauksessa. Mitäkin lauloit? Eikö se nyt ole sitten ihan sama mitä me kuvataan, kun ei sitä videoa kumminkaan kukaan katso. Voidaan lähteä menee.